Dodi. Olisikohan täällä ketään kotosalla? Ani? Ja ensimmäinen pikkuhauki. Taivas varjele, mitä se tää tulee. Hauen luikku. Voisitko vielä irrottaa itsesini? Noin, kiitos. Ja näkemiin. Noni. Nyt onkin vähän isompi kala jokin. No, tule. Tulepas näyttäytymään. Haukihan se vain. Hauki. No. No, minnekä oot menossa? Tule. Ja rohkeasti vaan. Tänne päin. Menohaluja löytyisi. Niin, jako. No niin, hei. Hauki kaifari, jako. Tuletko? Niin. Et vielä halua vai? Tullaanpas. Voisi olla hyvä se haavi. Semmonen pikkuhauki. Kato! Vittu, siinä on muuten iso hauki. Noni. No mikäs? Mikäs tämä kaifari? No, hauki. Olipa yllätys. Hauki kaifari. No niin, ja irtos. Sinne meni meidän ruokakaa. Ei, nyt on joku kiinni.
joku pieni hauki, vai mikä täällä oikein? Menohaluja ainakin löytyisi. Hauvelloikku. Nä. No voi per. Joku jytkyahvin. Tää no joo. Ei se nyt mikään jytky on, mutta ihan hyvän kokonen. Mikäs hauvensintti sitä nyt? Sitten tulee tällä kertaa. Semmonen hauki. Oho, on. Ihan hyvän kokoinen hauki. Voita vetää tuohon matalikin tonne. Aha, melkein karkas. Melkein lähti ikiin, mutta olinpas nopeampi. Noniin. Pikkuhauki. Pikkuhauki. Noniin. Ja kalapulla hauki taas. No niin. Olisinkohan pikkupurossa kalaa. Ei varmaan. Joku pikkukala sentään. Haukihan se siellä vain. Ja asia täälläkin iski sitten heti kalaa. Käydäänhän katsomassa, mitä siitä tuli.
Aa, siitähän tuli taas kalapulla kala. Jep, jep. No niin, että eipä näillä reissulla nytten isompaa kalaa tullutkaan, että tämmöstä kalapulla haukea. Ja hyviä ovat kyllä olleetkin, että ei siinä, että kenties seuraavaa videota tulee sitten Merikarvian joelta, että jatkamme siellä sitten. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin, se on moro.